No, meillähän on tavoitteena, että mahdollisimman monipuolisia ja oikeastaan siinä on hyvin pystytty se toteuttamaan siinä mielessä, että nythän meillä on virinnyt myös tämä kerrostalon rakentaminen ja meillähän tälläkin hetkellä on 3 kerrostaloa niin kuin rakenteilla ja jatkossa tulee varmaan saman verran lisää. Meillä myös nämä suuret rakennusliikkeet on löytänyt lapua ja ovat saaneet asuntoja hyvin kaupaksi, että se on monelle semmoinen hyvä vaihtoehto, kun haluaa omakotitalosta luopua, niin löytyy todella omalta paikkakunnalta sitten kilpailukykyisiä kerrostalovaihtoehtoja. Se on yksi semmoinen hyvä lisä, joka on tullut ihan tässä nyt muutaman vuoden sisällä. No sitten tietysti rivitaloasuntoja löytyy sitten siinä kantakeskustan lähiympäristöstä, lähialueelta ja niitä on eri puolilla tätä kantakeskustaa, että siinä mielessä on valinnanvaraa myös. Ja no tietysti normaali omakotiasutus, niin meillähän on tavoitteena, että olisi 2 vaihtoehtoista aluetta vähintään, mistä uudet asukkaat vois valita niitä ja se on pystytty sillä tavalla toteuttamaan. Sitten kysytään myös näitä haja-asutusrakennuspaikkoja ja niitä on kaupunkikin jonkin verran pystynyt tarjoamaan. Ja kyläalueelta ja tuolta muualta haja-asutusalueelta myös yksityiset jonkin verran myi tonttia, mutta ehkä voisi olla aktiivisempaakin, että saisi myös rakentajat rakennuspaikkoja sieltä päin. Eli nämä 4 muotoa on aika hyvin meillä varantoa olemassa. Semmoinen keskeinen tavoitehan meillä on yleensä tuon meidän taajamarakenteen tiivistäminen. Ja jos katsotaan tätä taustalla olevaa kuvaakin, niin tämä on tietysti tämmöinen viitteellinen taiteilijan näkemys tästä keskustan lähialueesta, niin tässäkin näkyy, että täällä on paljon vielä rakentamattomia alueita. Äsken puhuin näistä kerrostaloista ja tässähän nyt sitten ihan tässä Poutuntien varressa, niin tämäkin alue nyt on viimeinen kerrostalo lähtenyt rakentumaan. Että siinä on 3 kerrostaloa tuohon kohteeseen tulossa, että kyllä se pikkuhiljaa tämä tiivistäminen edistyy. Eli sehän on yhdyskuntarakenteen ja kaupungin kannalta hyvin edullinen vaihtoehto ja kaikin tavoin pyritään sitä saavuttamaan. No sittenhän meillä tietysti ajatellaan näitä kasvusuuntia, niin yksi merkittävä on tietenkin tämä Nurmojoen laakson suunta. Ja siellähän kaupunki panostaa monellakin tavalla. Kunnallistekniikka siellä on valmiina ja nyt sitten myös Alanurmo satsataan siinä mielessä, että uusi koulu alkaa rakentumaan. Ja siellä on näitä uusia asuntoalueita myös siellä suunnalla. No sitten toinen ehkä semmoinen merkittävä laajentumissuunta on sitten tuo pohjoinen Ritavuoren alue. Meillä on ollut tavoitteena, että löytyy todella näitä peltotonttia ja jokin varsien läheisyydessä olevaa tonttia. Ja tämä Ritavuorihan edustaa sitten tämmöistä metsäistä aluetta, jossa sitten on korkeuserojakin löytyy aika mukavasti ja ihan tämmöisiä virkistysmahdollisuuksia, koska sinne on nyt jo rakennettu se runsas 3-4 kilometriä pitkä kuntorata on sillä alueella ja sitä voidaan hyödyntää nyt ja asukkaat olleet hyvin tyytyväisiä siitä nyt, jotka sinne ovat jo rakentaneet, niin että he voi suoraan omalta tontiltaan lähteä kuntoradalle. No jonkin verran nyt sitten pidemmän tähtäimen ajatuksia myös on sitten tuonne niin kuin
Honkimäen Lankina-alueen suuntaan, joka sitten tulee varmaan tuonnempana vielä voimakkaammin esille. Meillähän on onni, että meillä jo entuudestaan Lapualla niin on hyvin tämmöinen kattava koulu, niin kuin alakoulujen verkko tässä Keskustaiman alueella. Meillähän on tämän keskustan ala-asteen, sehän saneerattiin se koulu tässä ihan muutama vuosi sitten, mutta sen lisäksi meillä on 4 ala-astetta löytyy sitten tämän Keskustaiman alueelta, eli Liuhtari ja Ränkimäki ja Pouttu ja Alanurmo. Tosiaan Alanurmon koulu nyt sitten muuttuu 3-opettajaisesta 6-opettaiseksi, kun uusi koulu rakennetaan ja myöhemmin sen yhteyteen myös tulee sitten päiväkoti. Eli siltä osin aika täydentyy tuolla etelän suunnassa nuo palvelut hyvin. Ja myös näitä muita ala-asteita ne joko laajennetaan tai peruskorjataan eli tämmöinen ohjelma on niin kuin meillä olemassa ja se parantaa näitä kouluolosuhteita vielä niin kuin paremmaksi mitä tällä hetkellä niin tällä Keskustaiman alueella, johonka nyt valtaosa ainakin näistä uusista asukkaista sijoittuu. Sittenhän meillä päiväkoteja löytyy ja ryhmäpäiväkoteja tältä Keskustaiman alueella runsaasti ja myös suunnitelmissa on ihan sillä tavalla, että meillähän hiljakkoin Kissankellon toinen vaihe valmistui ja sehän on tällä Ilkanpellon alueella. Ja nyt on suunnitteilla sitten pari muutakin päiväkotiyksikköä Ritamäen suuntaan ja sitten tuonne Alanurmoon, jonka äsken aikaisemmin mainitsinkin. Eli päiväkotitoiminnot myös, jotka nyt on tärkeitä peruspalveluita, niin ne kyllä on täydentymässä vielä tässä jatkossa hyvin. Meillähän on nyt sitten tällä hetkellä justiin tuolla Nurmonjoen suunnassa Laaksossa on 2 uutta aluetta tulossa. On tämä Niemipellon alue, joka on lähempänä siellä Alanurmon koulua ja siellä tulee noin 10 omakotitonttia ja pari tuommoista pienrivitalotonttia. No toinen on juuri tämä Ilkanpellon asuntalo, joka näkyy tässä. On tämä taiteilijan näkemys asiasta. Ja sehän sijoittuu aivan tosiaan tähän keskustan tuntumaan, eli täällähän näkyy kaupungintalo tuolla Poutuntien varressa, että täältä ei oikeastaan ole kuin semmoinen vähän runsas kilometri matkaa tuonne meidän ihan ydinkeskustaan. Eli se on nyt parasta aikaa on varattavissa nuo omakotitontit ja rivitalotontit siellä. Siellähän on 16 omakotitonttia ja 6 rivitalotonttia täällä Ilkanpellon alueella. No sitten meillä ensi 2013, jos vielä niistä puhuisi, niin meillähän tuo Ritavuoren alue laajenee ja siellähän on jo kaksi vaihetta niin kuin valmiina ja siellä rakennetaan parasta aikaakin montakin omakotitaloa ja on tulossa sitten tämä 3. vaihe ja nimenomaan se rajoittuu molemmilta puolilla nyt tähän olemassa olevaan pururataan ja tähän ulkoilualueeseen, mikä siellä on jo valmiina. Siellähän hiljakkoin saatiin ihan valotkin sille pururadalle ja varmaan ne tulee olemaan sitten, kun 2013 on rakennettavissa, niin varmaan kysyntä jatkuu hyvänä siellä suunnalla. No sitten meillä pienehkö laajennus on myös tuossa Huuttakumpu, joka on lähellä Koveron risteyttä siinä Latosaaren lähellä. Sinne on
on pieni laajennus, jossa omakotitonttia ja rivitalotonttia myös tulee. Että nämä nyt on ne merkittävimmät parin lähivuoden kohteet. Jotain pieniä laajennuksia voi olla muitakin, mutta tässä nämä merkittävimmät alueet.